Kiitos. Kiitos. Okei. Siinä tuli mieleen tämmönen vanha sanota, että vähän niin kuin lähti mopo käsistä. Kyllä. Oikeesti. Mm. Saanko mä aplodin, mä oon viimeinen? Saat ehdottomasti. Vittu, ei mua haittaa. Silti mulla meni hyvin ja mä näin kaikkeen. Se oli tarkoitus olla show, että mä sanoin, mutta sen ei ollut sit varmaan pitänyt olla show.